senyor. Itong mga taong to, napakabuang. Welcome to Shanghai. Rene, buang. He's a funny guy. And follow me. Cute guy. Pogi, napaka-pogi. Hickory, funny guy, napaka-buang. Sana enjoy kayo dito sa Shanghai. Petri, ikaw. Sana huwag kang magbago sa akin. Andito ako ngayon sa bahay nila. Nagiinuman kami. Ito ang sa akin. Ito sa akin. Tapos, yung sa kanila beer. Ito. Sitten hölkyn kölkyn. Ayan po! Mabuhay! Nag-cheers po kami. Cheers po kami. Mabuhay. Helakan. I don't know that word. Okay. Mabuhay! Tagay! Mabuhay! Tagay! Ei ole. Korkaa se. Näytä voltin määrä. Venäjä. 4,5 litraa ja 56 volttia. paljon makso. 2 euroa. Korkataan treenä. Kunnolla. No nyt. Kato, treenässä on tämmönen. Arvatteläis. Ei vittu meiltä haisee. KSP:n aika. Okei, sä saat ottaa tos, mä en ota ollenkaan. Avauspuikkaa. Hyi vittu kun haisee. Ei saatana. Tota ei juo ketään. Mennäänkö limsankaan? Hei. Ei limsankaankaan. Mistä vaan tää? Ei tätä voi juoda. Treeni on avattu. Ei tätä voi juoda. Ei saatana. Voi juoda. Herra Jumala mitä paskaa. Ei pakko toi kossua päälle. Haista. Juoda huikalla. Treenestä korkki paskat. Ei vittu mitään makusta se oli. Voi Kerrotaan, jos saamuja tunteena voi mennä vielä. Joo, helposti. Maistat kaikki muutkin on maistanut. Lentää Jyriä. Vittu, että oli pahaa vielä. Oli ehkä pahinta viinalta, mutta... Niin mä menen palkille kuvan. Pari korjaa kaljaa ja treenaa mukaan. Treena tonne paattiin. Joo, kyllä. Vittu. On niistä kyllä moo. Tästä vittuja polkee tasaisesti. Treenä viina paukku. Treenä. Esittele Treena. Tää on treenä. 56 volttista. Ja 2 euroa. On kyllä hyvä. Laitetaan. Treenä vähän haisee niin. Hyi vittu toi oikeesti haisee niin Laitetaan pahaa. treenästä vähän viinaa tonne. Joo. Sitten treenä on hyvä sekoittaa 100% Bubblesin mehua jonnin verran, ettei treenä maistu niin pahalta. Sitten kun treenä pukkaa närästämään, laitetaan sinne renniä. Ja sitten mulla unohtui nyt sitten paperitupat nenään, ettei treenä haista. Ei onko takana paperia? No. Ne on täällä. Elikkä otetaan 2 kappaletta, älä saatana. Vittu se haisee. Otetaan 2 kappaletta paperia, niitä voi käyttää koko illan näitä. Totahan riittää. Mä otan itselle tästä. Älä ota siitä, ne on muu. Kyllä tää satana molemmille riittää. Okei. Noniin. Laitetaan ensimmäinen treenatuppa nenään. Siellä. Saa ottaa huikaa ja mulle ja sulla jää. Se vielä kun tää.
Se otetaan, kato, kiinalaisen tanssimusiikin kanssa tämä Niin video. joo. Näin ja sitten toinen treenattu. Kyllä mä sanoisin, että toinen renni pitää vielä laittaa. Right. Tröne on valmis juotavaksi. Tröne ei tarvi sen kummemmin sekoitella. Ei sitä paljon tarvitse. Sekoittuu mahassa kyllä. Ja nyt kiinalaisen tanssimusiikin tahtiin pystyy ottaa vähän tröne. No niin. Ja kyllä että maistaa. On kyllä hyvä, varmaan. En tiedä vielä kun en maistanut, mutta epäilisin, että on hyvä. Eikä potkase. Meni alle 10 tuntia. Mä hävissin vuotaan toinen sijarai, koska ei ollut niin hirveän hyvä kuin mä olisin olettanut. Mutta alle 10 tuntia meni, me keksittiin keino kuinka juoda tröne. Se ei oo se on helppoa. Se on helppoa. Näin tässä nyt ollaan sitten loppuilta. Trönemiehet kiittää ja kumartaa.